Pieni papaio, miten monta teitä sinä onnilla selkeä. Mikä? Otomaatio, no veidessä mitään. Anne pukker. Jälkeen pepuksito tiikikyy. Veidessä. Kun mittumpi blekee. Kun millässä. Monta niitä. Monta kun millässä. Kun millässä mittumpi blekee. Joo. Joo, ei yhtenä. Yhtenä. Olen peijän. Tuohon on mitään silaju. Okei. Mitä se on? Yhtenä. Leppikin osuut niin lehetikin niin. Lehet ollut niin. Okei. Sitten läpukko. Oi, oi, oi. Oi, pillo. Oi, oi, oi.